nopeasti villi idea, jonka mä laitan nauhalle. Modattu Terra Invicta siltä periaatteelta, että nämä niinku UFO-encounterit on sellaisia, että ne niinku häviää. Et silloin kun ne seuraa jotain tyyliä ihan selvää UFOa ja kaikki on tiedäks radarilla ja sillain se yhtäkkiä vaan pölähtää joksikin savupilveksi ja jatkaa eteenpäin. Ja sillä että ne löytää jonkun tyyli alien base ja sinne on, että we will raid it tomorrow, ja se on koko ajan jollain satelliittivalvonnalla ja tällainen. Sitten kun ne huomenna menee, niin siellä on joku tyylin kallioseinä, vaikka niillä on kaikki satelliittikuvat ja kukaan ei olisi purkanut semmoista fasiliteettia päivässä. Ja sitten ne siitä vähitellen valuu siihen electrical field fenomenaan ja siitä sitten siinä, että kun ne pollit flippaa, niin se osuu siihen se, että ne fenomenat on vahvimmillaan, kun se ei pääse niin tai se ei niinku estä se magneettikenttä enää sitä encounteria niin vahvasti, että se ei muuta niiden peissejä muutamassa päivässä takaisin kallioseinäksi niinku sillain. Niin sit se menee se game integrity sillain, että se niinku menee tätä EM-fenomenaa pidemmälle ja pidemmälle ja lopulta päättyy tyyliin johonkin semmoseen, että siinä on joku tyyliin niinku EM-fieldin vahvistin, jonka ne rakentaa sen planeetan ympärille ja sitten yhtäkkiä kaikki mutageettiset taudit häviää ja sitten on sellainen, että now we're safe. Niin siinä on joku semmonen ending, minkä mä yrittäisin kodata siihen Terra Invictaan, kun se ei oikein toimi se, että ne on semmonen fyysinen mekanistinen hyökkääjä ja se ei oikein toimi. Ja sit sekään ei toimi, että niillä ei ole mitään fyysistä massaa, että sekin on ihan yhtä naurettavaa. Niin se viittaa siihen EMT-siin, eli siihen just, että kun riittävä määrä ihmisiä samaan aikaan kelaa jotain, niin se näkyy. Tuleeko mä nyt muuta väärään suuntaan? Joo, niin se olisi mitä mä muokkaisin siihen. Se pitäisi just aloittaa sillä lailla, että aina kun ne seuraa niitä alien caseja tai niitä, niin ne aina vaan häviää yhtäkkiä johonkin mystisesti. Ja että ne alussa luulee, että se on joku tyyli teleporting technology ja niillä on joku tyyliin base jossain, mutta se koko ajan paljastuu, että joku niinku vähän niinku purkaa ne automaattisesti. Sitten ne yhdistää siitä siihen, että mitä se maapallon magneettikenttä tekee ja siitä pääsee siihen monen maailman rinnakkaisteeseen. Se olisi mitä mä sen tekisin.